Sokos Hotel Karibia on upea ja monipuolinen kokonaisuus lähellä Turun keskustaa. Aitoon karibialaiseen henkeen toteutetun kylpylän 8 altaasta jokainen voi löytää mieleisensä. 3 vesiliukumäkeä takaavat vauhtia ja hauskoja hetkiä. Hemmotteleva hoito-osasto kutsuu kohti terveyttä edistävää hyvää oloa, luonnollista ja kestävää kauneutta. Sokos Hotel Karibia. Karibialaista tunnelmaa ja hyvää oloa koko perheelle. Yllätä lapsesi onnioravan synttäreillä. Katso lisää sokoshotels.fi.